Kirsi, sinä olet toiminut sisustussuunnittelijana tässä Kannustalun messukohteessa ja me ollaan tällä hetkellä Topi-keittiön ääressä, eli siellä parhaassa paikassa kotona. Mutta kerrotko, että minkälainen lähtökohta oli nimenomaan tämän keittiön suunnittelussa? Joo, tässä on saarekemallinen keittiö ja sen avautua olohuoneeseen ja ruokailutilaan ja myös eteiseen. Se näkyy ensimmäisenä. Toivottaa tervetulleeksi. Tämä oli perheelle tietenkin hyvin tärkeä ja heillä oli sellainen ajatus, että se olisi siisti se keittiö. Ja niin mä kehitin sitten niin sanotusta aamiaiskaapista, jossa liukuvat ovet eteen, myös allaskaapin eteen. Ja sitten heillä on siisti koti, kun he tulee. Ihana ajatus. Niin kuin, ajatus on ihana. Aina siistin näköistä. Ja varmasti myöskin toimiva ratkaisu. Erittäin toimiva. Miten sitten materiaalivalinnat? Minkälaisiin asioihin kiinnitettiin huomiota? Tämä kannustelu on Black Editionia. Ja mä lähdin siitä, että täällä olisi tätä tummaa. Täällä on tummat laatat lattioissa. Sitten täällä on vaaleita parketeita, saarnia. Niin mä toivoin, että täällä on mustaa, joka kiinnittyy siihen lattiaan. Mutta sitten meidän lämmin puinen koivu. Niin sitten kehitettiin Topin kanssa nämä uudet koivuiluovet. Mihin muihin asioihin kiinnitit vielä suunnittelijana huomiota tämän keittiön osalta? No, kun tämä on avointa tilaa, niin mä halusin, että tässä ei roikkuisi liesitason päällä liesituuletinta, vaan olisi modernisti tällainen uusi liesitaso, jossa on integroituna liesituuletin. Tätä on Topin uutta mallistoa, Bora valmistaa tällaisen. Eli luo entisestään sitä avaruutta kaiken puolesta. Avaruutta, kyllä, joo, kyllä, ja tehokkuutta myös. Niin. Minkälaiset asiat ovat teillä Topi-keittiöllä tärkeitä? Meillä on tärkeää tietenkin tyytyväiset asiakkaat. Että me vaalitaan kotimaisuutta, kotimaista valmistusta, perheyrittäjyyttä. Lähes kaikki tietävät, että Topi tekee keittiöitä, mutta mitä muuta teiltä saa? Meiltä saa kodinhoitohuoneen kalusteet, kylpyhuoneet, säilytysratkaisut, kodinkoneet, altaat, lähes kaikki mitä kodissa tarvitaan. No missä ne valmistetaan? Kalajoilla, eli siellä missä on Kalajoen hiekat, siellä on Topi-keittiöt.